jääkiekon MM-kisoissa isäntämaa Tšekki eteni loppuotteluun, kun se murskasi välierässä Ruotsin. Viihdyttävänä ottelun toisessa erässä Tšekki iski 3 maalia 3 minuuttiin. Ensin osui tuomarin avustuksella Ondrej Kašek 3-2. Vain 16 sekuntia myöhemmin Tšekki johti jo 4-2 Martin Nečasin osumalla. Tšekin tehohetken kruunasi 5-2 maalilla Dominik Kubalik. Päätöserässä Lukas Sedlak osui vielä 2 ja Tšekki marssi 7-3 voitolla finaaliin. Toinen välierä, Sveitsi-Kanada, etenee 2 erän jälkeen Sveitsin 2-1 johdossa.